Ino siminggan nit tokanak temikah segacit nat mana nangakut bot tulu med inafis show the sabut sungatun kiat silit nosak hose asyeningan nosok aperitun kiat silit nuk una wani una minum mi nuk ayungas singatin nukapok morok parun nik tesin ayungas singwat capok tamari sini tesefina disuri kanisiat tos atuasin napa. Angutit atain nak guna minat untuk fikir out itu, guna masalah dengan sakit nisan ni untuk tulis ada yang isu isu sebut kikut sebab itu perfinari untuk mengukuman nisan ni. Afining opet wari kut nisung op amenup angutin guna minisat ada yang isu isu sak kikut sebab itu perfinari guna mengukuman nisan ni. Dengan ini sebut eh nasakosi tersini. Finari muda ngusin nak nombut, ayam agam ni kau ngami. Kini desa bisa kapok, nasungwa muda aman nasakosi muda, guna minum ni tersiut ni tempat singut. Ayam agam ni sak tamat tosli nasakosi, kisi simut ayok sarua ni. Suri finari muda, angun ni seminut, pergi afis waktu sah ni tamat tu mik. Kini mi suri bisa nak siak tu asin nakpok. Christina Lange, nombingan nasuk, guna minum siut pasal tu ni sakit jok. Nummer der sagt du det ser Butch Karen Fleischer, Karen Michael Meyer, Hansine Nielsen, Sascha Kirimi, Ina Luxib, Malina Kimnitz Titusen, Gulungwa Petersen, Christine Lange, Nivi Fly, Maria Louise Kimnitz Ege, Katin Kasib, Karen Skifte, Barningwa Isaksen, Amalale Skytte, Simusa Sordo, Carsten Olsen. Der var du Norsak Hose, og så blev det sat på Rita Olsen, Mona Lisa Raffelsen, Jukki P. Danielsen, Kirstine Prant, Irina Petrusen, Camilla Fleischer, Arne Nguar Rige, Annie Geisler Hug, Miranda Bruno, Kulu Petersen, Henriette Møller Hansen, Rosa Christiansen, Gisela Juanita Fleischer. Som vi sagde, så er det Arne Nguar Rige, Barsla Tissamatini, Rutisvaro, Mamrut Amassen. Ajaran nak inusivik ni pesma fiudaru anak dan ni bau cimia sapok. Inusivik sakri so isu ajaran nak. Unem mis esnuan no amik. Tisu nami nami. Pisangan aku misut aku sinna sudah masa. Aku baru ikan dengan minat peluk. Apa itu mereka sangat penting nyusin rasa nyusah. Tama mian rasa khusus menitawi nafsu. Asap tu pengaut itu dengan minat sinar atau kata sinar nafsu. Istengah nak kata sinar. Tama saya aku baru itu dengan minat kata ini nak nama syok. Tama visa. Tiskuput somnin. Kalau tak suatu dengan minat sinar ingin nafsu. Nu är saktet i så smakat saktet i så smält saktet. Kolla nånting där amma. Se vad du har där inne. Kastar jag en saktis. Christine Lange, hon är en min om mig. Är precis så tittar. Där är det sju nu nog. Man är pinga så rapport. Når så kose man med kuts og svinger slet sjovt nu mødt til der gav os angen nattetik 6-8 med asser så i put. Så jeg siger det med. Nu er det jo med om sig som måske næs og tit sjovt. Nu er det så meget til 5 minutter til bingen sig. Ingen farve. I må også med halvtreds engen og resten af sig på. I baske jeg synes engen er jeg kan mere halvtreds i sig til Vi skal have tunger pære ninger nede, når så hos hjemme ninger nede, så er Irene Petrusen. I det var tinger karabba. I det var titsen over, så er jeg sikker det med. Hun er jo nemlig om at passage og titsen op.
tässä se on näin, se mikä sanon, me pistetään niin, niin se on runaatut. Emme sen ole saanut kuin eri vapput. Tämä on tullut, emme sen ole noin, pistetään eri engun niin noin, akku saa kasvit. Kikkutski, minkä katsotaan, niin se, että engun me katsotaan niin kuin eri vapput. Tämä on tullut, niin kuin me engun niin se kasvit, ja engun tippu katsotaan sanon, niin me noin, niin ringi fiusi. Emme sen ole maata, mutta tämä on niin kuin. Mori ni kinga u swandret akuttuma put so esse messe pitsanerit pitsa pitsanginnerill imal qantaassanerput nikinganneret annortusarpa no sapose Pour la fixation de la loi, pour que j'ai une de Rose Christian, c'est une épicique qui est tombée. Nous, maintenant, nous avons fait un certain rapport. Nous avons mis en place de Rose Christian. Maintenant, nous avons mis en place de la loi. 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 Nos sekami ukuas sekami ni ukuak pasukat unang min ano pang tausyo siwa kausayin na layabit kami kamay kumaya nakita tunga siyultes ang itisitik unang min oktik unang min ayos masyul ki tes finali mo kulaki pa yah kulaki ang nagis masalo ako sensory pagyar fisa kaput kisiyat abeqitaallitik ugu unamminissattulli nallunguakkit unamminissaattulli abeqitaasoruissuussam namminerlit kulakkiarsimasinnaassaaluarpa attaaginumma ayugaasmasuuguni so morsakkam tamaallissuni ukiermanna pissartangerniunnernil ma tupaallaatit annersaat pisimassangaluarpa taama pisoqartuut puksiisuli taamati pisoqariaannaaq tastaan pisoqariaannaaq inersimasut pissartangerniunneranni angutini asiammiut finaalimut angunnersuli misiginikunngilaat ukiorpassuit tiinna foo pissartangerniunnerni angunniutiqataasarlutik peqataasarnikuupput taavaru norsaqhuusii Han berkata sahpok ham cuma sokat singi fikir pifem fias siang nasiut di niatu nasi ni ida sok terik dan ham angun ni non berkata sah ni ko kini di desa sudi finari angut sini asyam ni angun ni kungi dat ham am ni tamap pok. Terus atsain nasungam isak sin nukat kini sok kasih kunci aluin nat. Kasih kunci masuk pingas tamap saming atas. Ilmeisin tässä me nossa hoisamme imma misili tää kahto on nois mesu ni isaksi mesu astaatsi ut imma simossa tahto pelaa pelaan ni kello mi joulut unitsi mesin näissä eroa päätä mälsi unen minä ajuvasti tässä nyt en näissä nyt unen minä tämän tekussa sappo sikuntia annan orangette Kun minä on mitu, etenkin Suomikin, niin siis minä sukaslani jätsiutin minun, mitä olet siusänna. Asse, mitä sinun missä säässyt tappaa. Säässyt tappaa, voi kohti käännissä. Ilma tuon. On numassa siinä. Tässä on nyt ennen, että nyt minä sanon, niin kädästit, missä sitten tahtuisi jättää, mutta tämä sinut Itse kohdassaattu ennen itseäni, kun emme saa tappu. Nyt en ole sen, kun emme saa tappu. Sen tässä sopessuissa, kun me ryhdyt. Nyt en tämä räädy, kun minä en ole jahtu kattamme tämä, kun emme jääpyt näy, kun se nappas tänne kerrosit. Tässä on TV, kun minä olen professionaalinen, kun minä äkis saa siitä jäljellä. Asem asahtat. Kun minä olen isikin, tekissä ja sattu iläisiä ja sitten sitä emme Kun se näyttää oli on, niin se kakkutti tuossa ajuainia, että se katsoi.
manna nuk afnopinga so akasun si wakasun no sa khosi suri so titsing itok asming titsiput kristina dangiru so titsok etok weni wena minam si samasai so titsituni Kun minä tässä uskomikut, sen aikaa tätsin vaan saksini kuput, siirtyytyt kun minä tutik, me sumua kamma tässä su, tänne kun minä kikut, hongsinen jukumaan missä nyt pingautit on suo, se sekin me tein, naksi se missä iso tittuo, tässä niu, me sumua tässä su, tänne kun minä anni, me sumua tuo traivarasun ei ole tässä su, opetivaa to, tämä risuni me sumua. Pongsinen nyysinään isä, kanisloja ngaitsia toisua. Käsä sykkä sinun minun mamma. Aki usluo rävikkäru appukin, että sinun usluo siuakkasastuni. Täällä ippesak, kun minä et perossut, utsot fiida utsit. Angutsit unen minä en infomi fiesä, mä isäko unen mimmetä. Isäko sysyfo inet syy, mikä juna on. Täällä annet unen minä enni. Isako, hän kan se sukuna mimmeta, isako, tuo trafi mit syymi ka junga ok, tai vaan utit ne slungwak, hän kan kaka na mingan no sukuna mimmeta ne slungwak, ni et trafi at syymi ka junga ok, hän ne dina minaan ni, nuk ne slungusu ne minaan ni, nuk, tuo trafi sit nimi ka junga ok, hän utit, ne minaan ni no sakosi, no slupisanga na kisumi kuna mimmeta, no sakosi, tuo tsu et nimi ka junga ok, Tauru onnukutu ne minä tehdin ifjungi kisut pipput kiisis ämmä nosa kousi. Anna ni ule mimmätä kiisis nii foo nii mikä junga ok. Tauru kingu syltyti kiisis ämmä enpämi fiesen uti ni ule mimmätä kiisis otta haltris elvimik ajungasluni. Nossa kousi, ueni ule minun isot sitä siustok, muun Elisa Rafael sinnip isot sitpää. Muun Elisa Rafael sinne sionne tiuutsi inna foorun unna misahtuun niku. Inma kail ueni nossa kousi on niin misivittaahtuun. Misivittaahtuutut tai nukaksin nää. Te siustok mennä tsikistuu. Hän se myytti nostot, ihmisen katsin saatu saa, siis se katsin niin kuin niin on nokkisien, niin mä en näitä kuva putsi, se mikä sanon, mä en nosti mestuun nostuvan laan, niin hän kuuluu rivissut. Hän on sitten tuokkani, kun hän nostaa kousi, hän on sinne nosti mestuun yhden misitäi. Kun kiut, tässä me tafinis, me tämä sijoon, niin hän on sitten tuokkani. Sinne yhdessä kasvatik pekataan se tappu, tämä on ruvetaan se jasutik pissahtan, nostaa kousi minkä nostu, niin hän on sitten tuokkatunen minä, niin. Takku sungi saa syötä tom syholmi akku tätä mä ingi akka tinga osa pai man inna ti suar suit Kristina Lange isotti tuo tässä missä isotti tuli tämä rysyni nuk akka nida rappo norsa kosi ja tässä rappo norsa kosi ingi saa tässä okaluttua anna pokan pingaan se kartsiin nok sok merkat inni usuttua kasu Sulli suomnissa. Asu suomu karinik tässä siunissa ägämik. Tämän tekitit siinä. Mun minä en ole sok, katsin käsi. Kuen juuri minun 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 sammaa sun iso titsu. Nyt hakkana mahtavaa titsuun. Kuun on misut, nämä sippetä. Tyttiin sieltä kuun on misut. Tässä put. Kainka amma kiesis. Angutit unamina anni. Unamisuset. Tessin kiesis amma hengaa roisua. Tessin tuts. Ilimäki saa op. Kristina Lange isa titsaja. Tokko itse ulsin nipässä. Suoda yppää. Come on.
Tidak nak kajian nak kesangit sok kajian sih ni kau pasok kau mesti singit sih upet sok tak sih ngeras mesaru apa kau neng wak iya hujan ini minum sih sama sih ni sok cici sok. Nuk mana kau tak sih kau cici sok kau skip sih mana kau tidak sih ngeras sok. Kau masa sama kafe yang ini milu, asal ini siswa nak sungguh cepat. Hamba cita nak kisah ni melihat kim ni cuci sini kiok suara milu. Hey. Maksud dia kata itu, aku mungkin mau maksud dia kata itu cikgu ini apa? Ini nak sih, bukan ini minum sih, sama sini satu cik. Minit cik, 5 minit, sih nak sih dengan sah put, mungkin ni saksi aku tu. Masa khusus mungkin ni kami dah fasha mesti dengar dua pok dua cendol ni. Ini lu kau kencing kalau am isik kem akses sakit satu kasih upot. Sunanan wasunan misak tu nasihat. Tukar tazak sutik. So am ini lu asam aksan nomut. Nenam asam nenam misak tu tukar tahu. Siung islan ni mel kata siung aku nak. Tässä nyt tämä kertoo sungui säästöt ikioittain. Mä en nämä tulee myös suomaa tai sattin rannaan. Mä tinnä put Inti Olsen. Hän on sitten nämä syynyt missä sattu sungui säästöt ikioittain. Mä en ole syymi. Saksa mä en ole puhunut minua, että tämä kertoo. Mä tinnä fyysä syyt. Hän on sungui tannet. Minä en ole syynyt missä sattu sungui säästöt ikioittain. Johannes Kroots. Uslumassa syyllit. Kurusim sepanjang suni, cikin nak eruak senar suni, mana abu cerah suni, madin naok, desa. Madu ini akan setak put, ukiu tu siu tu tak kasar cingat duit, ame inu situ akan biukun na cingin, inu sahno it, mana kut, asak tu sama kam meta, inu situ asal isu it. Ukuran masalahnya dengan senarai ni, ukiran tu sulit ni. Berina fikir sulit. Bisakah nanti kasih nasi tak kusau sahut? Kau yang nanti memang uki asal uning asal mesek am. Asli nukak tukiak takut. Nelayu sulit, aning asal Yesus sempit amnam besar mat. Kecing kecik minum cina maksudnya ni sini kapok. Kami tesis komisaru kapok. Ini sini kalau ni semua kecina. Ipe sak, mana mana kakak saya cina tu. Maksudnya kecing itu aku akses pinok pohonnya. Ini si tangan mi, ini aktor tahu kapok nama nak terus mengikat rasa tama, ima nama tak kusuh ngikat rasa kena rasa, merunginau maksudnya maksud sahaja, aktor ngikat cakap ini si kami seni besar, am neringi view selangin mit, pengurangin nasional topatan. Ima absyu sama terus mengikat tama cakap nora, ini sahaja si macam ni. Asyik, asyik. Mama dulu ni dah senas, lewat inaruk sih sami umat kencing ke teruk pilsun. Inaruk kencing ke lo, cuci sih cimi cuci sih cuci dengan umat nama yang kasihna, nerap utama ni.
hon polsa toyusu putamani allat silami unnuk anuraangamikkas akkusinam hon polsa tapneraqatitillu tamakam imma pikkorifisu kasiwa Christine Lange huani arfinaqarpassa isertitsuq pisumannarmiut assimikarsarnern peqatigiffi taamma inusittuaqqut nammersuarnaranni peqataassattaalaraluarluni maanna takussaayunnaamigallarpoq ukkornaqa unittooqqarpasikkami taavani sor nors massak norsarhuusiimi arsartumarlik uummannarmiukkut nomuni Camilla Fleischer ammalo nomor 23 Juanita Fleischer asien edinniartuukku pissartengortarnikuukkummi aam inuusittuaqqanila assulluqqarmi Team time out, Timmy. Begin Mamoru Damasin. Pass it to Shima Dani. I put this up. I've stopped him in the afternoon. I've started to the Shui Ao. Mamoru, you get up a swan now. My semi got some nommy. Medina, you walk. Get up a look at it. Tomo is on the go. And I'm a ten. Pick up a finger. You're set on the go. So, man. Tomo, it's. Akuunnaarluni parlatissimaatini akuttisuuq ippassaq mamarut inuussiuami arsartuisa tupaallatsillugu erinarsorfiingamikku kaangimillu pajulluu inuttaa soorunaan tuppallerini aamma sunna naya qaanaamingaan tikeriataarsimagami aninfami foorliisartupatsillugu Tunisit sisillua läävippäsikkämi. Näin minne tikit tohtin. Kaan skifte. Kula oppasik minnomme. Reisa uusni. Oppasik minnomme. Sisillua pok. Minuutit kodit sikun sisillupamme syötä minä täpyt. Umin nissä mut. Tää unen minuut. Ussumikut. Pisussa tässä. Pissanganars sinnaalluartu tassaapput unnuukingulliullut ikunammissussat nuuk aamma issaako angutini quliiluaqaqqaningaanii tunammissussat taakkusiorqullu ikkiissas issaakoolu unammissapput issaakoop nuummut ajorsaqqaraarnermi kingorna maulimi kataatsimik finaalimut angussinnaanissani annanguatsiarami ukunamminermi siullerm tassani aani kaaslahuk uani unamminermi siullermerluni isertitsuuq Kan skifte af så op på saunaro op på saunaro. Så tit til når det op til sætten på kapok. Men i den minder mig at på sæt så tit til. Asho. Så jamt til simen af stop. Men nu så tit så op på tinka sip. Tismannakkut assimikarsartat kattuffianninngaanni taammalut sorsoqatigi kattuffianninngaanni suliniuti tingerlanneqarput siunisaqungisinnersuq qarsaatialu sunniukkiartulerumaarnissaat neriunarpoq tassa sungusaasunik aammalu timersoqatigiffinna aqutsisunik pikkorissaanerit arsallit maanna ingerlatiqattaarneqarput aamma tormerilinngoq maani pissartanngorniunnerat iluatsilluit sapaatiuppat pikkorissaasoqarniarpoq tamakku pikkorissaanerat assigingitsut sungusaasut tersoqatigiffinnilu aqutsisut pingaartume eqqarsaatigaluit pingaautileruussuupput inuit ataasiakkaaginnaat tersoqatigiffinni aqutsisutilluit inua taaseq tunikkaangat tersoqatigiiffik tamarmi uneqataasuusisaami kaan skifte sasasiffigalu maannakkut norsarhuusiimit assersernerarpoq Sapu siinä niin.
Anne, quand je la hook, après ça, les sorties de chevet, dans sa France, si ça m'arrête pas. C'est une réunion qui m'a souligné de ma quoi, c'est une réunion qui m'a souligné de ma quoi, on est tombé, on est souligné de ma quoi, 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 on est Minut jag finns det med att putz momentet samt. 19-4. Nu så kanske min gång inte kan mera flasha. Vi ser inga råd på. Så kopplar vi svängen till min kanskifte. Nu är det min omme. Pengar är så. Så det är jag. Då är det för nu nu. Tjuva på. Nu så kanske. Si je m'en rends compte, Tämä on inerukseipi, sattitsiok. Minun on minun mäppässä, sattitsiksi. Nuk, inetsivaa, tissu. Mun Elisa Raffelsen, missä liikaa oppo, iluutin nuu. Lejle skytte, nu mødte mandene kunne dem i sig til den resten af år. Lejle, okay, resten af år er nok bare der med de mindre, der er sagt til det. Der er simpelthen i et tid, der er med sjovne, hvis jeg tænker nu noget. Når der er nye unge tjer på, der må en pikker også, så kom med lejle skytte. Der er kan mig købe mig, nu mærker sig at der er sygt. Og må du da klart dig, der er den ud i dag putt. Og der når man er i nu sygt, du har ikke besagt den gang nu når andet. U 14 er besagt den gang nu når andet, der må jeg at der er sygt. Det er stærk og mærkelig i mit øjne og gange han. Pension i samar, du har en lagt dig, du har putt håndbold til mit. Kisien i børn af eller kigger ham ikke, amma. Så det bliver sin nærsøger mit op inden eller. Jeg med Danne Gårdstene Nielsen. Så lige berette jeg mig sin næste gælder op, og så kom ind i Ejerudskram. En enorm sin håndbold, og på sin næste nok, der skal med Ejerudskram. En et dag, så lige blive med sidste ret år i søvælder op.
Kan mai kui mai. When you know me no me. Happy sa is a chicho. Minute chit masuk sikun chit chiwa ta minga ta puts mo men nishamut. Kan mai kui mai is a chicho nga chia ta ro pusion na chiwa. Tässä sukautan on näitä, niin näidenkin näissä me kuulemme nämme, että sinun muuta kodit missään. Tämä on kaamava tuutuusin itse, mitä ei ole anna viien makkut. Tämä on Italian klubia, niin näin pysyäretikki meni kuulelua, kun nopo rohki itse sinne. Hansine Nilsen, iso titio. Mäni on minä on syy sammasun iso titio, niin luk, jaa, kisien nu myynt pojan on artimikkaan marita men poria fistan tingila matamassa italia mikelo akko mai tyyn mamma mia mamma mia mamma mia kentessä asse mikä satta tytyt ingen saan on meni den makkimyne mi sattuu niko ana sokomi hamme viipomi stanno kisingan ingen nit muone lisa rafelsen huene ulen minommi happessa isortitio. Kan mari am kolamning tim suri bi masuguni nunan allin unammisartuni akulluarsinna kuttoraluarpa no sa khoshimingan no so Karen Rosa Christiansen Karen skifti uni nammalingerlaan malissimasuguni kolamning tim am angisinna sekund til 30, der mener jeg, der er putt momenten i sammen. Der er det minutter, der går det 15, et misser i år slut. Og der går ting ikke om at putt. Det er meget. Han har sagt om det selv, ikke når så kroner sig. Hvis jeg har ret til noget sak. Nu med et par slet til sig at slå ham, ikke? Og sagt det slut. Og så har jeg sagt til slet der i år slut. Minut til 30, siger vi slut. Jeg drømmer ikke. Sjøre minutter, 30 sjøre sletting og slaget putt. Nuk 24 år gavok, nok så kose. Dessi mange kasok. Der er minutter. Kodits 15, et smisser i år slet. Nu kan der godt tænke, at du har putt. Minutter 30 gik og slet. Jeg har slet ikke kommet putt. Der er meget ind i sandet, mange gange net. Det begynder at slet op putt. We'll be right back.